Ja käydään rukoukseen. Isä, me tulemme eteesi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja kiitämme Herra sinun läsnäolostasi ja kiitämme sinun pyhistäsi tässä kaupungissa ja sinä näet sen tosiasiallisen tilanteen, mikä lampujalankin suhteen on ja ensimmäisen rakkauden suhteen. Ja Herra, jätämme nämä kaikki sinne esirupun sisäpuolelle sinun arvioitavaksemme ja pyydämme siinäkin asiassa mielenmuutosta, että kykenemme oikealla tavalla asiat arvioidaan hengen maailmassa ja pyydämme sitä monipäistä paimenuutta, jossa pyhä henki asettaa veliä tähän tehtävään näillä eri paikkakunnilla, ei vaan täällä Turussa, vaan mistä kaikesta olet lähettänyt, niin pyydetään, että annat velille voitelua ja kykyä ottaa vaari laumasta, johon pyhä henki on asettanut tai kutsunut paimeneksi ja kutsuu. Ja kiitos Herra, että sinä siellä Antiokossa jokin kutsuit apostolitkin profeetallisen sanan kautta, jossa kehotettiin erottamaan nämä ja nämä veljet siihen työhön, niin kiitos, että profeetallinen henki kutsuu ihmisiä palvelustehtäviin, kutsuu veljiä ja kutsuu sisaria, ja me kiitämme siitä, että me kokonaisuutena olemme pyhä heimo, kuninkaallinen papisto julistaaksemme, Herra, sinun jaloja tekoja tänäkin päivänä. Niin Herra, haluan tämän koko julistetun sanan jättää sinun armosi ja sanasi haltuun ja luottaa siihen sanaan, että en ole turhaan vaivaa nähnyt, vaan haluan uskoa, että jossakin sydämissä se isä vaikuttaa vastakaikua sillä tavalla, että se saa aikaan se, mikä on otollista sinulle, joka olet tämän sanan ja sanoman tänä päivänä lähettänyt. Ja anna Herra sinun kansasi vastata tähän pyhään kutsuun, vastata tähän pyhään ristin ottamiseen, ottaa se joka päivä se risti ja seurata sinua teossa ja totuudessa, niin Herra, anna sinä sytty oikein vastakaikua, sellaista vapaaehtoista tahtomista pakon sijasta, tai nähdä se asia, että minulla on etuoikeus ostaa risti, että minun ei tarvitse enää kulkea niiden mykkien epäjumalien eteen, vaan minä saan pyhässä hengessä tehdä vapaasti valintoja, saan vapaassa tahdostani seurata Jeesusta Kristusta teossa ja totuudessa. Niin Herra, ilmesty jokaisen veljen ja sisaren kohdalla ja ilmesty koko kaupungissa sinun kansasi keskellä. Herra, sinä yksin tässä kaupungissa tiedät ja tunnet kansasi luvun, mutta haluan jokaiselle veljelle ja sisarelle julistaa tässä kaupungissa siunausta, julistaa, että Kristuksessa ja hänen yhteydessään on tulevaisuus ja on toivo. Ja kaikissa lähipitäjissä, mistä ikinä olet tänne lähettänyt sinun pyhiesi, niin julistan siunausta kaikille uskoville niille paikkakunnilla, julistan voittoa, julistan niin kuin serupaappelin aikana, että menköön kaikki lakeudeksi Jeesuksen nimessä, mikä pidättää Jumalan tekoja, laskeutukoon voimaa, laskeutukoon voiteluja, avautukoon sisimpiä vastaanottamaan kaikki ne lahjat ja kaikki se voitelu, mitä Jumalan valtakunnan työn tekeminen edellyttää ja odottaa, niin Herra, oikein kirkasta pyhä nimesi täällä maan päällä niin kuin se on taivaissa, ja anna oikein se profeetta Joelin sana täyttyä, että viimeisinä päivinä Herra Jumala on vuodattava henkeänsä kaiken lihan päälle, niin vuodeta Herra sen kaiken lihan päälle henkeäsi tänä päivänä, joka tässä sanomaa kuuntelee, ja kirkasta omaa pyhän nimesi, ja me annamme kaiken kunnian Karitsalle, joka valtaistumella istuu, että heikoinkin saa sen suun tunnustuksen, että kaikki minä voin hänessä, Kristuksessa, joka minua vahvistaa, niin heikko sanokoon, vahva on Kristuksessa, halleluja. Kiitos Herra sinun kirkkaudestasi, sinun pyhästä läsnäolosta. Ja minä näen, kuinka sieltä jostakin sydämestä ne sydämen tuskat alkavat kohoamaan ja pian ne ovat jo sinun pään yläpuolella. Sinun niin kuin se vaivan aika päättyy ja se tuskallinen sydän oikein se saa kokea uudistuksen. Se on jotenkin niin kuin rikki revitty ja rääkätty. Sillä on niin rankka elämä ollut tähän päivään asti. Mutta minä näen, kuinka se tuska nousee ylös sieltä sinun sydämestäsi ja sinä saat kokea armon avuksesi oikeaan aikaan. Ja näin, kuinka sen tuskan tilalle lasketaan semmoinen oikein voitelusarvi sinun elämäsi ylle. Sinut voidellaan tuorella rakkauden voitelulla, halleluja. Kiitetty olkoon Herran nimi. Tuska on poissa, kipu on poissa, arts on poissa ja sen tilalle on laskeutunut voitelu pyhältä. Kiitetty olkoon Herran nimi. Kaikki sinä voit hänessä, kaikki sinä voit hänessä, joka sinua tänä päivänä vahvistaa. Sinua vahvistetaan hengessä, sielussa ja ruumiissa, ja sinut puetaan ylösnousemuksen voimaan. Ja hän antaa sinulle tulevaisuuden evään yli kaiken varottavan varille sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee, sillä sinulla on voitelu pyhältä, siksi yli kaiken varottavan varille sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Herra, me kiitämme.
sinun rakkaudestasi. Pyydämme, Herra, sinun seurakunnallisi murtumisen armoa. Herra, päästä kova sydämisyydestä. Päästä kivisydämisyydestä. Jeesuksen nimessä. Herra, valista kasvus ja ole armollinen. Kiitos, Herra, että se on armoa, että sinä vielä meille puhut. Kiitos, Herra, että sinä et ole hyljännyt kansasi, vaan sinä vielä puhut meille. Herra, me kiitämme, että sinun tykönäsi on paljon armoa ja anteeksi antamista. Ja sinun tykönäsi ovat kaikki, ihan kaikki sen elämän sanat. Herra, emme voi sanoa muuta kuin niin kuin Pietari. Herra, kenen tykö me menisimme? Sillä sinun tykönäsi ovat kaikki, ihan kaikki sen elämän sanat. Aamen.